vähän korkea. On se 3.5 ainakin. Tästä saisi kyllä mastorahan jo. Kyllä. Kyllä viestimiehenä myö tiedetään, että mastorahat... Sen verran on torneihin tullut noustu. Niinpä. Niin on. Huhu. Ei muuta kuin jatketaan. Jatketaan. Joo, aamulla oli dymää. Ei nähnyt oikeastaan paljonkaan, että... Tämä on Pehmin Petri, eli Savonlinnan miehiä Kakivalla. Kukas tää toinen on? Onni. Hienoa. Huomat, en viittinyt. Joo. Ei se hankunut. Mutta ei se sate sattuessa etä sate. Näin niin. Se. Ei oo ensimmäinen. Niin. Joo. Vielä saapuu yöpimeydestä näitä jutaajia tänne Kottaraisella ja GS Pemarilla. Mistä ne nämä herrat tulivat? Mistä liepi yöpimeydestä? Onko näitä keskiyön susia, en tiedä. Venäjältähän ne silloin tuli, jos ne on niitä. Niitähän ne Putinin miehiä. Putini. Salamalla niin kato nuo liivit, kato heijastaa ne. No se ottais joo. Myönnetään. Makkarat on syötävä, nimittäin vähän lisää tuolta. Enää ennen. Ainakin tänne ei tule. Pitäisikö täydennysmiehille laittua tuonne makkaropaikkaan? No voi siihen laikka laittaa. Hei, ja lakrit saa sitten kanssa. Täällä on lakut sen takia. Joo, juuri näin. Joo, oikein. Arvattiin sieltä ne tulleet. Oikea ote. Täytyy mennä laskemaan nuo pyörät, niin selviää montako on vielä tulematta. Joo. Vahvuus on 30. Otetaan varpaat ensin ja osallistutaan sitten vasta. Juuri näin. Yhteisiin rientoihin. Juuri näin. No saa. Ota tulee. Mä otan uudestaan kuvan teistä. Tulee johtajat valmiina. Tulee johto. Ryhmä on tässä. Kukas tämä on tämä yön susi? Iltaa. Hyvää iltaa. Tervetuloa
Raatejutaus ykköseen. Se on ite Tatu. Tervepä terve mies. Hyvä. Vaihettiinko toi Yamahaa vähän niinku no tähän, minä ihmettelin, tähän siihen sopivampaan kuin lukineeseen. Minä ihmettelin, että mikä tämä nyt on, kun ei R1 ääniä näy eikä pyörää varsinkaan. Että mikäs tää tämmönen juttu on? Voi mahoto. Perhosia täällä, oho. Joo, 31 pyörää on paikalla, eli vielä puuttus. Nyt sitten 4 ainakin, jos ei sitten 5. Täytyy mennä tarkistamaan tilanne tuolla, mikä on. Olitteko vartiossa vai saitteko nukkua? Ihan joo. Sama juttu. Mun olisi pitänyt olla varmaan, mutta mä en ole ihan varma, niin mä sitten en lähtenyt. Hyvää huomenta. Mites teidän unijuttu? Onnistuko nukkuminen vai? Hienoa. Huomenta, Kari. Miten sait nukuttua? Todella hyvin. Joo. Joo. Kyllä sä oot melkoinen kaveri kuule, kun sä lähdet tulemaan. Sä oot päättänyt, että sä tuut Raatejutaus ykköseen, niin sä tulit. Niin, ja mä sanon, kun siitä oli puhetta sun kanssa keväällä vähän, että minä tulin ainakin. Niin. Joo. Onneksi pystyi tulemaan. Niin, hienoa, kun tulit. Esimerkkinä muille. Niin, ei, että ei lannistuta. Niin kuin suomalainen sotilas talvisodan taistelu Tantereella, niin ei luovuteta. Ei luovuteta. Ei todellakaan. Skuda. Aivan tyynikeli. Siis aivan. Joo. Siellä on kaikki jutajat nyt aamupalalla, niin mä tässä oottelen omaa vuoroa, kun aamiainen tarjotaan 7-9 sillä välillä ja kaikki hyökkää heti 7. Niin mä yleensä itse syön vasta vähän myöhempää muutenkin ja tälleen. Ei tässä ole mihinkään hoppaa. Joo, yö sujuu levollisesti, niin kuin tyyliin kuuluu tietenkin, ja eihän tällä mitään tapahdu. Että niin kaikki nukkuu tai ainakin hyvin, jos ei todella hyvin. Ja tuossa äsken kuunneltiin radiokajauksen radio-ohjelmaa, siellä kerrottiin, mikä on Raatejutaus ykkönen. Lippu muuten meiltä unohtui Salosta, huomasin nyt vasta tässä aamulla. Revon tuletkin oli illalla tuolla noin. Että oli meillä nähtävää tässä ja pihasoihtuja oli ja pieni tämmönen muistohetki talvisodassa kaatuneen suomalaisen sotilaan muistolle. Ja pari virttäkin siinä veisattiin, tai itse asiassa yksi viris, mutta 2 sekeistöä. Ja sitten tämä presidentti Kyösti Kallion joulukuussa 39 Suomen kansalle radiossa lukema rukous. Tämmöistä oli tässä illalla pientä.
pientä juttua, että eihän tässä nyt hirveästi askareita. Mutta tänään nyt lähdetään ajokierroksille ja kohta tuossa sitten 9:ltä tulee tämä Saharisen Teuvo meille paikallisoppaaksi. Käydään sitten kiertää tuota nuo kohteet. Aloitetaan varmaan tuosta rajamuseosta tai ainakin sitten tuosta vyöhykkeen rajalta. Eli mennään pari sataa metriä tuonne vyöhykkeelle ja kävellään. Kun ei saatu nyt sitä vyöhykelupaa valitettavasti, että tappio, takaisku tuli tämmöinen tällä kertaa. Mutta jos sitten seuraavalla kerralla, jos sitä nyt tulee sitä seuraavalla kertaa. Toivottavasti tulee. Ehkä se tulee. Ei tiedä. Me kävellään tuonne nykyiselle vyöhykkeelle. Vanha vyöhyke oli tässä puomilla, eli tässä näin. Mutta kun tämä tuli matkailun virkistyskäyttöön, tämä vanha vartioasema, niin sen takia se on siirretty tuonne 222 metriä tuohon suuntaan, niin käyvästi siellä. Mutta kiva, kun on taas ollut kanavalla ja mä nostan hattua oikein niin kuin näin. Eikö tämä hattu ole? Onhan se, vaikka erikoinen onkin. Niin sen takia, että olette lähtenyt tsiikaa kanavaan. Joo, muuta kuin siunausta sinunkin päivä. Moi moi. Raate yksi jutaajat. Ja ainahan se jonkun pitää olla viimeisenä tietenkin.